mistä ihmeestä tulee ihmisiä, jotka sokkee tuolkaa? Ja sitten viskottu multaa tänne lattialle. Täällä on ennen tapahtunut tällä. No, otatko lisää vettä? Otatko? Janottako? Saataisi itekin. Vettähän pitää jo. Sitten jos pelkää laatuvas, niin sitten ei pidä vettä juua, mutta jos toivoo, että kilottu olisi, niin silloin pitää. Kaikki rikkaat ihmisetkin ymmärtää sen, että ne ei juo limppaa, vaan juovat vettä. Mä yritän tällä siivota ja siivota.